Joo, hyvää huomenta. No niin, nyt ollaan sitten ihan uusissa maisemissa käymässä ja tuolla alhaalla, mikä näkyy tuolla jossakin tuolla noin, niin siellä on semmoinen purovirtaa tuolla pohjalla ja en ole ikinä käynyt tässä. En ole ikinä käynyt purovartta tuossa kattelemassa. Että mä ajattelin, että käydään nyt pikkusen katsomassa. Mä oon nimittäin menossa ihan vähän eri paikkaan, mutta tuossa pikkusen eteenpäin tuonne, mutta muistin, että täällä on joku purovirtaa ja tästä se näkyykin, että on sitten tuo tuollainen laakso tuolla, niin käydään katsomaan minkä näköinen. Itse kun oli hyvä tilanne, tuossa olisi pitänyt olla kännykkä valmiina, niin lähti 2 koppelua, niin komiaa koppelua auto edestä, että minä on toisen päälle, kun ei mennyt huomata. No on niitä onneksi mettäkanalintuja vielä, ainakin näissä. Itse asiassa mä oon nyt semmoisen oikein korpimettässä ja mikä kivointa, vaikka onkin vaan harmaata ja kylmää, aamulla 2 astetta pakkasta ja nyt on ehkä 2 astetta lämmintä, niin aurinko kuitenkin yrittää aina välillä pilviraosta killutella, niin mollukka. Joo, taitaa olla tällainen mettälaskuoja tämä vaan. Aika syvän näköinen kuitenkin. Mikään päitä sitten lähtisi menemään. No niin, täältä löytyy vähän niin kuin tämmönen ikimetsänkin kaistalle täältä jätetty. Kuusta on ja joo. Tää tämmöistä korpimettän tuntua heti. Tosiaan aika pieni alue tähän jätetty. Olisiko jätetty pesimäalueeksi linnuun? Joo, täällä oli vähän tämmönen jäätynyt pieni lampikin tossa. Noista on kans sanottava noista luonnonvaraisista katajista, että ne on ne on aivan erinäköisiä kuin semmoiset jalostetut katajat tosiaan. Ja tietysti tuollakin toi katajaryhmä tossa. Niin tuoksuukin vielä oikein tuo kataja. Katajan tuoksuuden nenä. Joo, kyllä sitä monenlaista, kun täällä mettissä kulkoo, niin monenlaista vekotinta tulee kyllä välillä vastaan, että siinä on oikein, siinä on tämmönen, laitetaan vähän valvoa, niin siinä on tämmönen vetopää, oikein tämmönen niinku peräkärry. Joo, siinä on vanha tialana. Varmaan itse tehty Hyvänäköinen värkki on. Säädet ja kaikki tuolla. No niin, paikka on vaihtunut ja niin kuin kuuluu, niin 200 metriä sekunnissa tuuli alkaisi välittömästi, kun mä saavuin tänne. Tää oli ihan odotettavissa. Joo, oli vähän hirviä tie tulla tänne, kun oli ajettu tuolla isolla mettäkoneella, niin oli kaivannut vähän näitä reunoja ja sitten painanut nuo reunat, niin että tuo keskusta oli niin korkealla, niin piti ajaa aivan tuolla ojan reunassa, melkein oikein peljetti välillä, että kuinkahan käy tuota. Tosiaan muuten ihan hyvänäköinen tie, mutta niin, kun tässä on sieltä mettäkoneella ajeltu ja tollainen. Tuonnekin vielä eteenpäin pääsisi autolla, mutta ei viitti, tässä on tollainen paikka, niin ei viitti ruveta. Tuo ainakin ottaisi pohja tuohon kiveen heti tossa ja tältä puolella voisi päästä edellyttää, ettei tuohon uppuaisi. Joo, päästään nyt kävelemään tietä. Täällä on näköjään joku käynyt neliverollakin. Ja neliveron kanssa on ja
Siihen on heittänyt öljy pihalle tuo. Joo. Joo, tästä pääsee tosiaan läpi ihan tonne. Mä oon joskus tullut muuten tonne niin tuolta toisen pään kautta. Se on se lampi ja sitten se tulee se vanha polku, mistä mä puhun, että siitä ei enää moni tiedä, että sieltä tulee polku läpi, mutta se on ollut joskus merkattu, mutta niin. No olisi täällä ollut vähän tällaisia teemoisia kohtia, että eikä ne ole pitkä ole läppiäkään. Kun katsoo, että on täällä tukkirekkoakin käynyt, mutta siihen onkin se ihan looginen selityskin. Tosiaan tää tukkirekan käyntiin täällä. Joo, kun täällä on tosiaan tällainen kääntöpaikka tässä. Elikkä tästä heittää, tässä on varmaan tukkilaani, jonkinlainen jossakin. Tosiaan niin se heittää tuolta tommosen. Joo, ei se varmaan ole, kyllä uskotaan tuonne. No niin, no tonne pääsee jo keulaan nokan ja sitten peruuttamaan ja tuosta lähtemään takaisin sitten tuonne. Oho. Luonnon omia ääniä kuuluu. Katso, että nuo ei ole kelevannut. Siinä on saunan lämmityspuutti jollekin. Vai tuloako hakemaan eri kerralla nämä yhdistelmäautolla, niin tällaisen se olisikin kannattavaa. Siinä on Ponsse tai John Deere tai joku vastaava kokkumpsi tai joku, mitä näitä nyt on, niin jättänyt tallukan jäljet tuohon. Joo, se on näköjään kiukuussa on sitten niin, että kaaranpa tuokin vielä kyljelle. Siellä on jonkun tuo hirvestystorni vähän. Saan uuden olomuodon. Siellä American Airlines. Nyt sammuu moottori. Tuolla valkoisin siivin, 2-moottorinen on. No niin, tonnehän me ollaan menossa ja tonne päälle ja tosiaan tää on niin, elikkä tämähän on tosiaan niin, mähän on täällä aikoinaan käynyt tekemässä videoja, itse asiassa parikin ja niin ja tosiaan tuolta tulee se vanha polku, eli tuolta melkein tuolta takaa näkyy tuosta tuo alku, niin mutta se loppuu tuohon sillä se näkyvä polku kohta. Mutta niin sitten se kyllä se ura vielä näkyy siellä. Ja tosiaan sitä pääsee yhdelle lammelle ja sitten tonne yhdelle tielle sitten ja sen kautta pois. Niin, se, että kun mä tosiaan niin kehotan, mä otan, että joskus ne taas vähän. Niin, eli kun mä kehun, että mä oon täältä joskus ne pari videoa tehnyt, niin nehän molemmat niinku tuhoutunut. Mulla oli paljon niitä Lapin reissuvideoita siellä ja lokalla käyntiä ja missä ne käytiinkin siellä Lapissa, niin kaikki meni sen Siljan tien sitten ja kyllähän se omaan piikkiin meni, kun meni lataamaan semmoisen ohjelmiston tietokoneelle ja se puukkasi viruksen ja mulla oli vielä ulkoinen kiintolevyasema, niin se tuhosi senkin. Eli nekin tiedostot sieltä ja sitten sieltä tuli viesti, että niin mä saan takaisin ne videot, kun mä maksan niin oliko se $1,000 vai joku $1,400, niin minä tuumasin, että pidä perhana tunkkis mun puolestani, että niin heivasin kaikki hemmettiin sieltä sitten. Olipa taas tyylikkäästi sanottu. Mutta näin tosiaan, ja kyllä se niin täytyy myöntää, että ihan omaa tyhmyyttä, niin joo. Mutta oppirahat tuli maksettua siitä asiasta. Tää kuuluu taas siihen
karu luontosarja periaatteessa tämä näin ja täällä on kun päästään ylhäälle, niin siellä on monenlaista kallioita. Ja tosiaan tämähän on entinen semmoinen paikka, mistä on louhittu noita perustuskiviä, niin kuin ennen kuin tehtiin kivinavetoita ja taloille noita perustuksia, niin tehtiin niistä oikein luonnonkivistä, niin täältä on louhittu sellaisia tosiaan aikoinaan. Nekin mä oon näyttänyt silloin joskus. Mutta katsotaan nyt uudestaan nämä paikat, niin niitä näkyy niitä piikkausreikiäkin muistaakseni johonkin. Tai ainakin niitä jälkiä. Niin, siinä näkyy tommosia harjoituskappaleita, että siinä on kisällipoika niin yrittänyt tehdä ja mestari on nakannut nuo syrjässä, että tuollaisia retuleita laitetaan mihinkään. Joo, kivihän on semmoinen, että se lohkee niin kuin se lohkee ja joo, sieltäkin. Tuollahan kulkaa oikein. Siinä on vähän niin kuin semmoinen, minkä olisi voinut ehkä voinut hyödyntääkin vielä. Aika painava olisi tuolla ottaa kainaloon ja viedä kotia täältä. No niin, ja siinä on vissiin se kuuluisa illuminaatti tossa. Silläkin on tämmöiset kapia kasvonpiirteet, ainakin mun mielikuvituksessa. Katsotaanpas kameralla siitä, saadaanko oikein semmoinen irtiotto. Joo, harmi vaan, että tuo aurinko meni, mutta kyllä ainakin kamerassa näytti semmoinen vähän tummalta, niin aika tuima-oloinen ilme siellä on niin kuin olisi ollut, mutta en mä tiedä, se on kuitenkin aina sen katsojan silmissä nuo asiat. Joo, jonkin verran varovainenhan täällä saa olla, kun kulkoo näissä tämmöisissä kivilajien. Näissä saattaa olla semmoisia, saattaa yhtäkkiä se kivi keikahtaa ja sillä tavalla hyvinkin syvä horkko tuolla kivikasan alla. Ja siinä kun vauhdilla meet, niin voi olla palakat niskas niin sanottiin. Elikkä paskana tosiaan. Joo, sielläkin näkyy tuo kivi, mikä on tuolla takana, niin selvästi näkyy, että sen päällä on pyöritty ja otettu aina joka sivulta tosiaan. Ja sinnekin on pudonnut tommonen, siitä saisi tukevan terassipöydän. No niin, ja nyt se kulkaa alkaa. Lumihiutaleita. Voi. Nyt otti ohoraleipä ja käs piirtää siihen se silmät on. Itse asiassa tuolla on vielä paremman näköinen illuminaatti tuolla. Siinäkin muuten näkyy tommoset kasvot tuossa puun keskellä. En tiedä näettekö te muut, mutta no niin, ja tuo keskellä kuvaa näkyvä juttu, niin tuo on nyt kyllä sitten avaruusmiesten tekemä niin kuin ne pyramiiditkin. Hän on UFO-mies käynyt tekemässä tuo. Joo, kivistä maisemaahan täällä piisaa ja niin kuin näköinen niin aina noita siellä velohkomisielläkin on ja siinä on kivikasa. Niin, mä en ole mikään näitä luonnonkasviasiantuntija, mutta onko tämä nyt punasammal vai ruskosammal tämä? Tällainen, mitä paljon esiintyy tämmöisellä kalliolla. Vai onko tämä vaan normaali sammalta, mikä on sitten muuttunut punaiseksi? Joo, ja kyllähän se on niin, että tuon tiekälämuodostelmat niin saa niinku tuon esimerkiksi harmaan kivikallion, niin se saa sitten semmoisen elävän näköisen. Ilman noita tommosia ei-muotoisia jäkälä-kasvustoja, niin tässä on aika yksitoikkoisen näköistä varmaan. Siitä on vesi valunut oikein kunnolla. Onko se taitaa olla sammal muodostus ja tulos siihenkin on. No, se kyllä kosteeltakin tullut. Siinä on tämmönen jokiuoma lähtö. Joo. Tuulesta huolimatta mä arvasin, että mä menee taas tähän näin, että kun pääsen tämmöisiä karuja puita näkemään, niin sit se alkaa se mun innostus tämmöisistä. Ja nyt niitä näkyy se olevina joka puolella vähän. Tuollakin kaukana tämmönen keloinen tosiaan tossa ja nuo ja valokärkistä kaukana. Joo.
Kyllä tämä nyt menee näiden puiden kuvaamiseksi ja kivien kuvaamiseksi, mutta Pipo me tosiaan ajatti päälle tänä päivänä, että joo, ja niinku tuossa äsken mainittiin noista kuvaamisesta, niin kyllähän se tietysti on, että meillä jokaisella ihmisellä on ne omat mieltymykset ja mä nyt viime videossa mainittiin, että mä tykkään tästä karusta luonnosta, niin kyllä se vaan viehättää, sille ei voi mitään. Joo, mä oon silloin aikoinaan tämän saman kuvan, mä muistan kun mä kuvasin tätä ja tää pisti heti silmään tämmönen hieno toinen jäkälämatto tai tommonen niinku laikuuttajan tullut tuota jäkälää tähän, niin tää on upean näköinen mun mielestä toi. Ei kyllä hienompaa voisi olla kuin toi on. On kyllä hieno ja täytyy varmaan ottaa vähän enempi kuvia tosta molemmistakin käydä ottamassa. Joo, se levitti jo laha ja kyllä niin upean näköistä tuo kallio tuossa. Mä epäilen, että tästä ei ole kyllä lohkouttu, vaan tämä on ihan niinku luonnollinen tommonen. Ja kyllä kun katsoo näitä kivikkoja näitä, niin ajattelee kyllä kuinka paljon täällä on niinku niin sanotusti maanläheisesti viihtyville eläimille niinku pesäkoloja ja pesäkoloja ja kaikkia piilopaikkoja. Siis aivan mahdottomasti. Joo, tuo siinäkin tuommoinen keloontuva puu kaatunut tuohon, niin se on hieno. Joo, tuoltakin kuulkaa, kun tulee juoksujalkaa ja sitten sukeltaa tänne kivien rakoon täältä alta sitten tulemaan. Tuonnekin rakoseen jonkinlainen populaatio kyllä mahtuu. No niin, eli tossa nyt näkyy tietysti tommonen pidempi, niin se on ihan suoraan tosiaan päästetty tosta noita paloja tosta. Siitä on useampi paasi jo tehty. Tässä näkyy tämmönen kulma vähän kuin kulma tommonen kun tullut. Se on sitten, että miten se on lähtenyt lohkeamaan siitä. Niin. Joo, siinä muuten, no tossa näkyy vissiin. Eiku hetki se on ihan halki on tossa. Joo. Tässä ei näy niitä kiviporan, niitä jälkiä, mutta no tossa on varmaan ollut yksi semmonen kohta tuossa ylhäältä kun katsoo, niin tämmönen pyöreänmoinen, niin siinä muuten varmaan on semmonen joo. Olisiko se mennyt noin kiertelemään? No kyllä se metallikin taipuu. Täällä on kierretty sitten tämän kallion mukaisesti. Näin jo. Siitäkin on pitkä siivu tehty tuosta. Ja tuohon sitten tämmönen kulmapalla vielä jäänyt. Niin, eikä kun täällä kuulkaa iltahämärässä kulkisi täällä kallioiden näitä. Niin kyllä voisi mielikuvituksella äkkiä tuolla tehdä tepposen, kun saadaan sillä lailla. Voisi tulla monenlaista mieleen, kun kattelisi tuonne. Voisi tulla äitiä ikävä, niin sanotusti. Ja kun tuotakin kelua katsoo, niin siinä on niin paljon tehty reikiä, että eikö tuolla nyt saisi soittaa siihen jonkinlaisen lulituksen tuollaisella. Menisi ihan jonkinlaista puhallinsoittimista melkein, jos sanoo suoraan. Hieno tuo kärki tällainen. Suorastaan aavemainen tämmönen. Aivan niin kuin se on lähdössä johonkin. Jalat ottanut allensa.
Joo, kyllähän täällä on näitä kivilouhittuja ja näiden kivien takaa tämmöisiä syvänteitä näkyy. Niin ja välistä tullut mieleen, että kun tää kulkaa, että hitto jos sieltä pyyhkäisisi vaan isompi otus liikkeelle, niin se voisi säpsäyttää. Tuossa on nimittäin lähellä semmonen turveneva ja mun käsitteeksi ainakin siinä on tehty joskus havaintoja niin ainakin jälkiä joku kehu nähneensä ja hirvi on kuulunut muutaman kerran tuolla hyppinyt tuolla kalleella. Se kuuluu kovalla kalleella, kun se hyppää jonkun esteen yli vähänkin, niin kopsahtaa niin lujaa kaviot sitten. Kaviot, sorkat. Joo. No. Mä muuten huomaa, että tietysti ikä tekee mutta nuo jalat, niin kyllä saa varata niinku tuplasti, jos ei vaan enemmänkin aikaa näin reissuille, kun lähtee johonkin. Ennenhän nämä nyt pyyhkäisi melkein juoksemalla läpi, mutta kyllä se on nyt historiaa, sellainen asia. Joo, tuosta on varmaan, on noin tasaasta, niin tassusta, niin no ei tuolla ei vaan joku ihmikäpalo. On täällä. Tää on muuten semmonen alue, että kesällä kun on ukoilma, niin tänne ei kyllä kannata tulla. Täällä nimittäin jytisöi. Joo, kattokaa nyt. Hui. Siinä on nyt justiin sellainen. Tuolta kun olisi lähtenyt tuolta nurkasta. Voin sieltä vieläkin lähteä. Joo, tässäkin kuulkaa tämmönen louhikko ja ompojat rakuoja. Kattokaa. Oi, että mikä luolasta. Tuolla voisi vaikka yöpyä. Joo. On kyllä. Vaikka mä oon kulkenut täällä, en mä näitä kaikkia vielä edes käynyt näitä paikkoja läpi tuota, että on kyllä melkoinen verkosto tämä. Joo, näistä videoista. Kun näistä tahtoo tulla vähän pitkiä mulla, niin kun mä lähden tämmöiseen reissuille, niin mä sitten siellä kuvaan ja teen paljon näitä klippejä ja kaikkia, niin niistä väkisin tahtoo tulla. Ja eihän näitä monikaan varmaan jaksa ja en tiedä varmaan haluakaan katsoa loppuun asti, mutta ja moni ei halua edes aloittaa sitä katsomista, mutta se siitä. Ja niin näistä tulee sitten vaan vähän pitempiä. Ja se on sitten semmoinen kokonaisuus kuin se on. Trendi tuntuisi olevan tänä päivänä joku 10 minuutin video, mutta mä en saisi mitään 10 minuutin video niin mahtumaan oikeastaan. Aika tämmöistä reistöä. Kyllä jotain pienempää asiaa voi mahtua, mutta ei tämmöistä. Joo, tuollakin on kuulkaa kun pöydän kansi, niin suora tollanen. Ja sielläkin on joku horkko sitten alla tietenkin. Kuinkas katsoa, ettei ole itse pian johonkin horkos. Joo, siellä on tällainen. Minkälainen luola vaan mahtaa ollakaan. Pitää kyllä katsoa vähän, että minne tätä. Siellä on kyllä tosi mahtava. Ei se näy sieltä oikein. Joo, siellä on kyllä niin lohkoontunutta ja rakoontunutta ja tuossa on tuollainen lippa ja tuossa muuten pitäisi olla nyt se kallionrako tossa, mitä mä sanon. Oi että. Kyllä sitten niin täydellinen kuin olla ja voi tuollaan. On kyllä. Tässä vähän valuako. No niin. On kyllä niin täydellinen tuollainen homma, että joo, nyt alkaa kyllä tuntumaan siltä, että se olisi niinku tiituututöötituu aika. Mä tiedän, että tuossa hetkessä matkassa olisi semmonen justiin tämmönen kalliolippa ja siellä alla on nuotiopaikka jopa.
Mä en tiedä onko se virallinen, mutta on se ainakin paljon nuotioita vissiin pidetty. Mutta mä en tykkää mennä noille virallisille. Täällä on näitä epävirallisia paikkoja aika paljon. Että otetaan joku mukavan korkuinen, noin suurin piirtein tassainen paikka, niin istähäjätään siihen ja tuutiitu tööti tuu. Varmaan jotain kuksakin tulos mukana, mutta ei tätä kaivaa. Otas nyt ihan lakki pois piestä. Joo, teetä ja sympatiaa vaan. Kinkkumakkara leipää. Keli vaihtaa aika lailla. Välillä on aurinkoista, tai ei ole aurinkoista, mutta kirkkaampaa. Seppo teki kepposen. Joo, tämähän se on aina reissujen kohokohta, kun saa murua rinnan alle. Mutta nyt mä istun ja juon kaiken rauhassa, huilaan tässä vähän ja katsotaan sitten paluu matkaa. Teet tuli vedettyä ja leivät tuli syötyä ja pari kuppia sinne lämmintä teetä tai kuumaa teetä, pitää sanoa niin. Joo. Pikkuhiljaa varmaan paluu matkaa Joo, kyllähän kun näytin katsoa, niin kuin tekemällä tehty tuo halki on tuon keskelle, mutta kyllä se varmasti luonto on ihan tehnyt siihen, että joo, on se vaan. Luonnolla omat hommansa. Joo, tässä muuten pitäisi tuossa semmonen ihan semmonen kulkureitti tuossa näkyy, että tuossa on käytöä selvästi, mutta tästä nyt ei oikein ehkä näkyisi, että se jatkuu enää mihinkään. Tässä pitäisi olla ihan semmoinen virallinen polku tulla kohta, että siinä on taas tollanen luontoäiti pistänyt hurskyn myrsky kivettä. Joo.
Täällä näitä puisnoita rinkuloita, tai hopeisia rinkuloita. Ne on jotakin mettän tutkimusjuttuja tuota. Tuolla hieno näkyy tollanen mänty tuolla, missä on vahva sivuoksi. Joo, siinä on tosiaan tollanen näköjään lähtenyt sitten oksasta varmaan haaraantumaan uusi latva tavallaan, kun on tuo vanha, olisiko sen salama ottanut ja salama pirstunut tuolta ylhäältä tuon vanhan ja se on päättänyt tehdä uuden tuollaisen. Mutta epäilen, veikkaanpa on kuitenkin, että on tuhoon tuomittu. Tuhoon tuomittu kuitenkin tämä idea niin kuin näyttää olevankin. Ja se on kuivannut tuo toinenkin. Toinenkin on kuivannut tuo. Joo, siinä se on ja siellä lukee, että ympäristötukialue Metsäkeskus EP, eikä Etelä-Pohjanmaa. Tuolla Virtaalle päin, niin siellä kun näitä, niin niissä lukee Pirkanmaa. Siellä on samanlaisia vanteita puissa. Niin kyllä se kuitenkin toimii, mä näytin tuolta toista päästä polkua, niin kyllä se on tämä justiin kuitenkin sitten. Joo, tästähän se menee ja mutta kun mun mielestä pitäisi jatkua tuonne vielä pitemmälle, mutta onko sitten, että se ei jatkukaan? Mun on aina kuullut, että se jatkuu pitemmälle. En tiedä mikä tuon sinisen lipun merkitys. Onko se sitten mettäkoneelle laitettu merkiksi? Joo, täällä on polkukiertelyä täällä tosiaan. Palataan nyt näitä helppoja juttuja pitkin takaisin. niin. Johan sitä on tuolla römmittikö tuolla joka paikassa. Mutta paljon jäi vielä alueita semmoisia, mitä ei tullut käytyä. Tämä on melkein kesäurakka, kun tämä oikein kaikki paikat tästä yrittäisi käydä läpi. Ei itsellään tää menee muuten, ei tää muuten oo se polku, tää menee eri suuntaan. Se menee muusta tuolla, tai no en tiedä. Mä käydään nyt katsomassa. Edelleenkin on sitä aikaa. Ja varmaan kääntyy tonne kallion päälle sitten. No, joo, niin kuin mä arvelinkin. Tästähän se kääntyy. Kyllä tämä varmaan sitten kuitenkin se. Onpa nyt kun melkein eksyy täällä. Melkein kotinurkilla kuitenkin on. Niin. Joo. Siitä. No joo, en mä nyt koko mäkiä viitti kuvata. Joo, tuossa näkyy vähän se turvenevaa nyt ja tuolla kaukana taivaanrannassa niin tuo harmaan ja tummevan mettän väliin, sillä kulkoo se kantatie 66, eli Orivedeltä Lapuan kirkon kupeeseen. Niinhän se meni. Joo. Ja itse tosiaan asun kantatie 66, niin semmoinen ehkä vähän noin kilometri niin yhdestä risteyksestä sivumalle yhdellä alueella. Niin. Että 60 varrata kuitenkin. No pikkusen kyllä alkaa huolestuttamaan itseä, kun mä oon jonkin verran tätä reissuja tehnyt ja no tuulta ei ole menetetty, mutta niin siis pikkulintuja niin ei juuri näy. En ymmärrä mihin ne on. Vai onko ne sitten niitä, niin totta ne on siellä mihin on ruokaa. Mutta luulisin, että täälläkin on luonnosta jotakin löytyy. Tosin kyllä mitään hyttysiä nyt ei vielä ole eikä näy juurikaan, että ehkä täällä luonnossa sitten ei ole sitä ruokaa. Mutta yleensäkin niin nykypäivänä reissuilla niin kyllä tosi vähän näköy niin kuin eläimiä. Ennen näki melkein joka reissulla jotakin.
Joo, täällä on noita illuminaattikiviä sitten vähän enemmän. Joo, eli tossa näkyy tommonen musta aukko, niin siinä on se nuotiopaikka ja siellä on semmonen taulukin, opastaulu tuollakin tommonen rengas näköjään puussa. Joo, tässä on hieno kelo hienosti jäänyt luonnonvaraa sitten tohon noin upean näköinen värkki tosiaan tämä. Ainakin minä tykkään tästä. Joillekin näissä ei ole mitään. No niin, käydään nyt katsomassa tätä nuotiopaikkaa. Joo, mä kerran näin, joku oli tästä tehnyt vähän jotain videota, joku muukin, ja kehoiko se peräti nukkuneita täällä yön niin. Hän tuolla joku oikein höylätön puut mukana näkee. Tuollahan sitä, hetkinen. Joo, tuolla näitä höylättyjä puita oikein läjällä ja ritilät löytyy kaikki ja joo, se kehui tosiaan nukkuneita täällä yö vissiin. No niin, tosiaan sellainen paikka tämmöisesti oli tuossa noin ja kyllähän tuossa oikein sadetta pitellä. Joo, siinä oli vähän tietoakin siitä, se on siinä tuo lapukki ja vielä nuo, mistä selitettiin tosiaan tämä. Siinä nyt on uuskin lappu tullut. Joo, mitäs siinä lähdetään eteenpäin vaan taas. Ja varmaan pikkuhiljaa tämä reissu taas rupeaa olemaan tässä, mutta katsellaan vielä tuossa välillä mitä näkyy. Ja ollaan samalla paikalla mistä tultiin, niin. Ei siinä sitten enää ole sen kummempia. Ja mä katson, että siinä on jämärästi niin mänty tehnyt tuolla se. Ei ole niinku Taimaan mieleen riisitussu, mutta on tommonen neulastussu täällä mettämiehelle. Joo, niin tuumasin tuossa mielessä, että tää nyt olisi ollut kyllä semmonen reissu, että olisi voinut sen kippoisiin jokin tehdä, että sen verran pitkä, että melkein olisi voinut syödä täällä, mutta mulla oli kaasua pullossa sen verran vähän olevina, että mä ajattelin, että sitten ei ainakaan ole kiva, jos se loppuu kesken ja ei ollut edes pikku vara pullua, niin. Me käytiin tuolla kaupalla ja mun piti ostaa se pullo ja niinhän se jäi ostamatta. No, pitää sitten. Kerkeähän tuoni vielä hankkimaan tosiaan. Ei siinä nyt mitään katastrofia päässyt tulemaan, mutta tuossa on ollut kiva syödä. Niin, täällä on vielä tämmönen leikku. Tuossa on muuten laiton nuotiopaikka aivan selvästi. Joo, tää nurkka yritettiin tehdä tuollaista katosta näköjään vähän. Mutta siellä se on tämmönen punainen lappupyöri, niin siellä on muuten suunnistusrasti aivan selvästi. Se on se semmoinen rastimerkki. No niin, ja niin kuin mä sanoin, niin siinähän se on. Ja onko se rastiukko sitten ollut tuolla piilossa tuolla katoksen alla? Paljon mahdollista. No niin, oikein paljon kiitoksia, jos kiinnosti tämmöisen tuulivideon katsominen. Tämmöisen näin pitkä videon katsominen. Jos ei tässä nyt mitään muuta ihmeellistä enää näy, niin
Se on perinteisen tapaan, niin moikka moi!